Bukka vauva. Tiedätkö, että toi kameran takana oleva tyttö on iso vauva? Oliks mä tossa tyhmä? Oli. Joo. Miks mä koko ajan vaihtelen? Mitä sä vaihtelet? Eräitä asioita, mutta ei nyt puhuta niistä. Siinä on talo. Siinä on posti... Reikkuri, laittakaa korvat lukkoon jotenkin oudosti. Hakekaa joku avainen, joku kunnon ADR-kun lukko ja laittakaa ne korville, jos te edes kuulette. No ihan sama mulle. Ja jos te, Joo, tää on ehkä helpompi reitti. Jo te ette varmaan tiedä mihin me ollaan menossa, mutta me ollaan menossa. Mun vatsasta varmaan jo tajutte mihin me ollaan menossa. Tää tuntuu auto, älä näytä sen rekisteriin. Joo. Mä saan kyllä summentaa. Et osaa summentaa. Ei summentaa kun hummen. Ei kun... Mikä hummentaa? Sumuttaa. Itse Niin, asiassa samanlainen osaat auto kuin meillä, mutta meillä on vaan ruskea. Ai joo, mut voiko sä... Mä autorasismi. Mä sain, että meillä on ruskea auto. Voiko sä oot autorasismi? Joo. No niin, tää menee nyt ihan putkeen tää koko video. Joo, todellakin menee. Eli meillä jäi kesken se, mihin me ollaan menossa. Me ollaan siis menossa Hesburgeriin. Ajaa, mä en tiedä. Ajaa, tuolla on nosturi. Ajaa, tuolla on Hei, nosturi. ota, pidä tätä kameraa. Näytä mun hienoa selkää. Kenen paita mulla on. Ja kato, turkki. Kato tässä kulmasta. Ja, niin, mulla on iso vatsa. Tossa on 10. Sulla on pieni vatsa. Miksi sä zoomasit? En mä zoomannut, sä zoomasit. Ja mä oon tyhmä zoomain. Siis tässä on mun vatsa. Miksi mä näytän mun vatsa kaikille? Siinä on auto. Siinä on Niilo. Voiko Ja tässä on Emre. Voiko sä editoida yli 5 minuutin videoa? Joo, Millä? koneella. Ajaa. Mä voin laittaa tämän mun koneelle ja sit siellä editoida. Ja minne sä laitat se? Mitä? Minne kanavalle sä laitat? Emre Niilo. Mitä? Mikä se kanava? Et oo sanonut siitä mitään. Emre Niilo Sport. Ajaa sinne. No, Aika sportista. Aika sportista. Mennään Hesburgeriin. No niin, oli se sportista. Me oltiin ulkona jo kauan. No niin, me käytiin parkour-puistoon, sit me käytiin pelaa futista, sit me oltiin pelaamassa portaliin sisällä ja sitten... Ja minigolfi oltiin siinä. Niin. Ja sit me ostettiin jätskit, tai no mä ostin jäätelö sieltä minigolf-paikasta ja herra Niilo, herra Jaffa-fani osti Jaffaa. Miksi tuossa McDonald's Hesburgerin lähellä? Onks täällä kapina? Pikachu! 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 Ei. Hashtag nipanapa. Nipatsu. Hashtag nipatsu, hashtag Emre mussuttaja. Emre vatsastu. Ai siellähän on Hesburger! Jee. Hebuge. Et todellakaan sen. Niin, mä luulen, että pitää tulla tuolta kauempaa. Jos urheilee niinku tälleen. Ei korvamies. Miten niin korvamies? No, Kato kun- vaikka mun lihasta. No kun mä kutsun mun koiraa korvatytöksi, niin sit sä oot korvapoika sitten. Miksi sä sanoit äsken korvamies? Koska sä oot yhtä vahva kuin joku laiska mies. Miten niin laiska mies? En mä tiedä. Me voidaan testata se tässä. Se kävellä. Ja, joo, Tää tästä video mennään meni jo ihan pieleen, ihan sama. No ei haittaa. Tää menee ihan täysin putkeen tää koko video. Kivimäki! Stenbacka! Onko autokuva tämmöisessä seurassa? Ei semmosessa seurassa, mutta tämmöisessä erilaisessa seurassa. Ja tuon seurasana voi ajatella taas kahdella tavalla. Ja mä Ei voi ajattelen- muuten ajatella kahdella. Ja mä en ajattele ihan sillä oikealla tavalla. Auto tulossa. Emron auto tulossa. Onks tää enää auki? No ei oo auki, kun se on maukka. Mitä se tarkoittaa? En mä itekään tiedä. Kapatsi, mulla on avain, yes. Mulla on rahaakin, yes. Meillä on 50. Niin. Me saadaan hesestä kaikkea, mun vatsa on isottamiseksi. Niin. Niin. Ja mun kanssa on- pienentämiseksi. Niin. No toi ajattelee ottaa pelkkä hampparin ja piirtelön ja jonkun limpparin ja mä otan aterian ja piirtelön. Mä otan jonkun juustoaterian varmaan. Mistä on muuta?
osaa. Mä oon ollut kerran täällä Hesissä. Mä oon ollut enemmän siellä Myrtsissä kyllä. Mutta mä oon ollut kerran täällä. Se oli kun mä kävin treeneissä. Ei kun joku matsi oli ja me voitettiin se, niin mun isi, niinku korismatsi. Niin mun isi sit toi palkkio tänne maksukassan kaista Yritin yksi. kerran ottaa mega-ateria, mutta sit mä en millään jaksanut sitä. No niin mäkin otin kerran, mä sain sen puoliksi. Ja ei ota. Ei kun mennään tässä sisään. Tiedätkö mitä eilen tapahtui? Mä kirjoitan myös tänne videoita sulle. Että eilen me otettiin Mäkkäristä. Ai jaa, oliks se eilen Joo, mut tiedätkö mitä? Mä otin tuplajuustoaterian. Ja mun isi ja äiti otti molemmat se Big Mac-ateria. Me saatiin yksi ilmanen Big Mac kaupan päälle. Siellä oli 3 Big Macia ja yksi tuplajuustoateria. Ai jaa. Outoa, sit mä söin myös se Sulje Big Mac. video, ei kuvata sitä. Oli. Mutta okei, eli no me jatketaan tän videon. You can't see me. I can see you. Mut okei, no Antiolla se oli siinä tämä video. Se oli vain pikku kävelyvideo ja selittelyvideo, mutta tässä on Hesburger. Joten moikka! Moi! Sano moikka! Moi!